toista olin vain, kun voimalalta paikan sain. Vuorotyöhön, aamuyöhön, usein jalkamiessä tulin vain. Riveän sain hella huoneen, näin monen päänsä puhki juone. Kurtisaani, vuokradaami, jakoi alakerran kanssamon. Lauantaisin työhön taloon, moni riehui, nousi halo. Jos näin tumman, kehuit humman, silloin sopu säilyi parhaiten. Muutin pian mökki pieneen ja lautatarhan sahan viereen. Mä töihin pääsin, koneet sääsin, oli suunta aina ylöspäin. Usein istun satamassa, möljän päässä onkimassa. Näin mä lännen, mä jäänkö tänne, vai onko mentävä muun eteenpäin? Tositaustaa vailla oleva tarina Martin Niemestä, joka on yksi hienompia paikkoja meillä seudulla.